saatana. En mä kattonut missä Tuomo on. Oi saatana. Hirävä tutsu tän eurokuudissin ohi koskaan. Tota noin, joo. Justi sä sen korikon korjattua, niin joutuu mennä uudestaan korjaamaan. Niin jos sä saat sen siitä jotenkin pois. Niin, no mä joudun sen hinauttamaan. Vois kyllä itsekin. Moi räävä. Tää molemmat on siinä samassa kohtaa. Niin. Miten se on edes mahdollista? Joo, mä löysin toi. Mitä tapahtuu? Miksi tuli mun päällä? Minä? Oli mun päällä. En ollu. Kato tän mun laitetta. Sä olit 20 metriä mun takaa. Mulla on vauria satane. You cannot do that firstly you stop your truck. Tiputa traileri. Alt F4. Sillä ei jotain kiertoreitti. Siksi on tällainen... Oi jumalaut! Oh. Hän vähän siisti tää rakavuit ristota. Hei, tää on se uusi alue. Onks tää se uusi alue? Oh. Luoja. Tää kyl... Tuomo, sä kaadoit sen. Kaatoko oikeesti? No, meni kyljellään tässä äsken. Tää on niin... Tää... Alankomaitten alue... Tää tulee vastaan. Alankomaitten alue on kauheen kivan näköistä. Haluukko tämä vedän vaan? Käänny nyt Ostravasta alaspäin. Nyt se meni lappulaittiassa ja se on tuolla yli. Onko? On melkein. Mä... Ei, kyllä mä pääsin pois täältä. Ai hyppyri vai? Ai se on tollanen hyppyri, okei. Okay. Oi oi oi. Mä uskon, että siellä meni niinku joku rekka lastin kakatun kautta. Miten tuo pystyt tuo? Kaatoksi sen taas? Eh, mä hyppäsin oikein kunnolla. Voi hyvä. Mennään suoraan.